mikä sulla niinku visio sitten tähän sisäkseen, niin sitä on 5 vuoden päästä vai tähän ekaan? No niin, nyt me ollaan taas täällä erikoisjakson äärellä, eli me ollaan päästy vierailemaan Kiviaikaputserilla. Tässä on tosiaan mun vanha armeijakaveri, niin kuin tuossa aikaisemmin jaksossa olette saattanut kuullakin, niin me parikymmentä vuotta sitten oltiin Renen kanssa samassa pioneerikomppaniassa tai räivää pioneerikomppaniassa. Oletko mukaan tänne joutunut kertaamaan kertaakaan vielä? Mä enkä nyt 5 kertaa. Ai. Ei oppinut kerrasta. Törmättiin tässä itse asiassa tämän pihvitouhujen yhteydessä sitten noin vuosi sitten, että kiinnostuksen kohteet oli samat ja sanotaan, että Reni on pykälää vielä vähän edellä tässä hommassa. Käytännössä mies on siis armeijan jälkeen lähtenyt tälle lihanleikkuun ja teurastuslinjalle. Ja sitä kautta mä pääsin nyt vierailemaan tänne. Te näette tässä nyt vähän erinäköisiä lihanpaloja. Meillä on yksi jakso tuossa tulee sitten niistä, tai on tässä vaiheessa jo tullut, jossa kerrotaan sitten vähän, että miten näitä eri kimpaleita tuosta ruhosta on irrotettu. Mutta se, mikä varmaan kansaa vähän kiinnostaa, on niin kuin tämmöinen niin kuin yksityisen lihanleikkaamon tarina. Ja ajattelin, että siitä nyt voisi muutaman sanan sun kanssa vaihtaa, niin kerro nyt semmoinen niin kuin ihan semmoinen niin kuin lyhyt story siitä. Sä lähdit armeijasta silloin britteihin Eurooppaan hommiin. Kyllä. Mitäs se siitä eteni sitten näin niin kuin parin minuutin tarinalla tähän nykypäivään? Siis parissa minuutissa, niin tokihan mulla oli ennen inttiä, mä olin käynyt elintarvikealalla ja olin käynyt kokeilemaan lihatiskillä. Siinä se pieni semmoinen maku siellä tuohon elintarvikealalle mulla on aina ollut. Ja silloin tosiaan lähdin sitten intin jälkeen sinne britteihin ja rahat loppu kesken nuorella miehellä hyvän aika viikon jälkeen. Ja ei mitään sitten. Huomasin, että etittiin työntekijää semmoiseen juutalaisomisteiseen kosher-lihakauppaan ja siellähän mieli avoimena nuori mies lähti heti käymään siellä. Ja sinne mä jäin sitten ja pääsin ja olin siellä sitten 3 vuotta. Ruhot tuli sinne tuli kokonaisena ja siippikarja kokonaisena. Kaikki tehtiin, niin kuin leikattiin käsiin ja tehtiin makkarat, burgerit, kaikki tehtiin raakamakkarat käsiin siellä, hyytelöt. Ja se oli tavallaan sillain niin kuin päin pläsiä meininki. Tokihan mä joudun siellä aloittaa, just niin puhuin tuossa aiemmin, niin joudun aloittaa ihan perussiivoamisista ja kisälihommalla aloitetaan pahnan pohjimmaiselta ja sitten päästään hiljalleen sitten puukon varteen. Ja sitten mä lopussa tosiaan leikkasin siellä niin kuin pääasiassa ne kaikki. Sitten tulin Suomeen ja päädyin sitten silloiselle Saarioisille tuohon Jyväskylän tehtaalle vähän niin kuin teollisuuspuolen leikkaamoon. Ja se onkin sitten jo ihan taas tavallaan eri juttu. Että siellä se on suurpiirteisempää, paljon kovempi vauhti ja se oli kyllä hieno koulu sekin. Ihan niin kuin sen lihakaupankin ohella, että kummassakin on tavallaan niin eri tulokulma tähän alalle, että molemmat on niin kuin oma taiteen lajinsa niin sanotusti. Ja sitten mä siellä olin 8 vuotta suunnilleen, olin tuolla teollisuuden palveluksessa ja sitten olihan se yrittäjyys oli siellä kutkutellut pitkään mielessä ja tavallaan se oma tekeminen ja mitä siinä voisi. Ja sitten mä YTT-yhteydessä ilmoittauduin vapaaehtoiseksi ja sitten lähdin tekemään tätä omaa ja 2016 on perustettu Kivijalka ja siitä lähtien näitä on tehty freelancerina ensin ja nyt sitten viime vuonna sitten ostin tämän leikkaamon liiketoimintakaupalla ja laitoin tässä sitten oman jutskan pystyyn. Ja no minkälainen jutska tämä nyt sitten niin kuin on? Mehän leikataan, pääasiassa meidän homma koostuu niin kuin rahtileikkuusta, eli me leikataan tuottajille heidän omia eläimiään. Pakataan se heidän toivomallaan tavalla ja sitten he myyvät se itse tilalta suoramyyntinä eteenpäin. Ollaan niin kuin aika niin kuin semmoinen tiivis kumppani heidän kanssaan, että suunnitellaan paljon yhdessä ja mä neuvon paljon mitä vaan osaa. Ja että se ei ole vaan semmoista, niin kuin, meillä on hyvin, hyvin syvät asiakassuhteet, koska se on meille se kumminkin se tärkein, että tuotteet saa myytyä itse sitä kamaa. Sitten me jonkun verran tehdään tässä tätä niin kuin ostotoimintaa, että ostetaan tietyn tyyppisiä ruhoja ja sitten tukkuna myydään niitä sitten kaupalle ravintolapuolelle. Ja niissähän meillä oikeastaan on tällainen näihin marmori- ja syöntilaatu asioihin. Ja myös se eettisyys ja tämä ekologisuushomma niin on meillä tavallaan siellä sitten niinku ollut ne meidän keihäänkärjet, millä ollaan menty eteenpäin. Joo. Ja itse asiassa pakko sitten sanoa vielä, että kyllähän tässä niin kun tavassa muotoilla liha näkyy, että myös tämä
sun kädenjälki, että on nämä aika lailla niin visuaalisesti kauniita lihakönttejä verrattuna ehkä mitä näkee monesti tuolla se teollisen puolen tavara on tehty. Joo, no kiitos. Hyvä, että on nythän nämä on tosiaan hyvinkin tämmöisessä vielä alkuvaiheessa, että nämä tästä vielä löytää paljon muotonsa sitten ennen kuin ne toki kuluttajille päätyy, mutta joo, se on ollut meillä semmoinen tärkeä, se oli tavallaan Englannissa se oli hirveän tärkeä, kun asiakkaat tuli sen sulta hakemaan tuosta ja et sä voi silloin ihan mitä sattuu, kun se tietenkään laittaa ja mä oon visuaalinen ihminen, että se on mulle itsellenikin tärkeä, että se tavallaan miellyttää omaa silmää, että sen takia se ehkä sekin on meillä hirveän vahvasti mukana ollut tässä. Ja mites jengiä kiinnostaa varmaan myös se, että he ovat saattaneet nähdä jossain määrätyissä kaupoissa nyt tätä Suomi-vagyä ja sitä on tosi vähän vielä ollut niin kuin kaupoissa ja melkeinpä niissä kaikissa mitä on ollut varmaan, niin on sun logo päällä, niin mistä sä olet päätänyt sitä saamaan? Kerro, mikä se on se tarina siellä Suomi-vagyllä? No siis mä en itse asiassa oikein tiedäkään, että siis mullehan on ottanut hirveästi tuottajat yhteyttä. Ehkä mä voi olla, että ne on nähnyt tavallaan sen meidän tyylin tehdä ja just se, että me kiinnitetään huomiota sitten siihen yksityiskohtiin ja siihen ulkonäköön, niin toki sitten kun me mennään tämmöisiin niin kuin erikoisrotuihin tai sitten ihan vaan mennään niin kuin näihin meidän niin kuin tunnettuihinkin rotuihin, mutta että jos lähdetään hakemaan niitä niin kuin erottautumaan niillä niin kuin erikoisleikkuilla ja niillä paloilla, niin toki silloin sillä ulkonäöllä on merkitystä. Että siinä mielessä erittäin otettu olen ollut, että olen saanut kyllä niin kuin olla tosi hyvin mukana tässä ja on päässyt tekemään ja näkemään niin kuin todella hienoa materiaalia, mitä Suomesta tiloilta löytyy. Että. Onko siinä, nyt tuossa aikaisemmin oli myös puhetta siitä, että mäkin tässä törmäsin jo ihan uusiin pihveihin, eli Denver-steikkiä ja muuta vastaavaa, mitä näitä ei ole pahemmin näkynyt niin kuin vielä lihatiskeissä sillä nimillä. Niin onko se myös vähän se, että isossa taloissa, jos ne myy sinne sen vagyn, niin tämmöiset määrätyt ruohonosat painetaan siinä vaiheessa sinne jauhelihaksi ja sä taas hyödynnät ne ihan pihvilihaksi ja niistä kaikki saa silloin paremman hinnan ja se myös jalostuu niin kuin paremmaksi lihaksi. No joo, kyllä siinä toki varmaan tuo vähän on kanssa ja kyllähän nykyään teollisuuskin ottaa, että on se muuttunut paljon siitä, mitä mä olin silloin, että on se paljon, sekin on muuttunut, mutta toki totta kai, jos me puhutaan siitä, että meillä on roikkuu tuolla kuusi ruhoa ja niin se on niinku se on suunnilleen yksi mies leikkaa se minimissään päivässä tuolla teollisuudessa, että et se on toki niin määrät on niin erilaisia, niin totta kai varmasti meillä on mahdollisuus kaivaa enemmän sieltä ja tehdä tämmöisiä pikkupaloja ja että eihän ne oikein välttämättä tuommoisen ison linjan ne ei niin taivu, mutta se varmaan siinä osa on sitten, että ollaan päästy tosiaan näitä tekemään, mutta se on ollut, on kyllä erittäin kaunista lihaa on tullut tässä vastaan kyllä itselleni. Yritystoiminnan kannalta, sulla on myös se on veitsien terottamista, sä oot vähän tuossa sivuhommia tehnyt. No joo, se on vähän jäänyt vähemmälle nyt, pahoittelut vaan asiakkaat, kun en ole ehkä yhteydenottopyyntöihin vastannut, mutta tosiaan kyllä tämä on nyt ollut mulla oikeastaan viimeisen vuoden niin aika. Silloin kun mä liiketoimintakaupan tein, niin silloin mä jouduin aika lailla kaikki muut liiketoiminnat jättämään taka-alalle. Että se on nyt ollut vaan tätä ja näyttää siltä, että varmaan ensi vuonnakin hieman on sama aihe, ellei sinne apukäsiä löydetä vielä lisää. Niin, tästä piti kysyäkin, että sä siis teet tällä hetkellä vissiinkin kaiken tämän leipuuton itse tässä. Pääasiassa kyllä. Mulla on myös niin kuin, mahdollista saada joko niin kuin tuntityö jeesiä, alihankinta jeesiä, että jos meillä oikein iso viikko on, mutta kyllä me ollaan pyritty pitämään määrät semmoisena, että mä pärjään puukovarressa ja sitten menen loppuviikosta auttaan pakkaamon puolelle sitten porukkaa siellä, että saadaan sitten hommat menemään. Että tämä on vähän tämmöistä, kun tämä on eräkohtaista, että me ei viitsitä ihan tyhjällä autolla ajella, niin sitten tavallaan sitä pitää tietyn verran aina olla ja sitten yleensä tietää, että pitkiä päiviä on tiedossa alkuviikosta. No mikä sulla on niin visio sitten tähän bisnekseen, missä tämä on 5 vuoden päästä? Nämä vain aina headhunterina tulee tälleen, että mitä aiot 5 vuoden päästä, niin mikä sä oot miettinyt? No tokihan sitä nyt ei tietenkään ihan voi kaikkea tietenkään ajatuksia paljastaa, mutta kyllä meillä on visio, missä me halutaan olla. Ja
ja sen verran mä voin sanoa, että siihen totta kai liittyy laadukas kotimainen liha. Suomalaisen hyvän lihan puolesta puhujen, näin. Kyllä, me käsittelemme vain kotimaista lihaa. Mikä se, kerrosit se vielä se niin kuin miksi? Se on monelle varmaan, että ne japanilaiset lihat ja ne ausit ja ne muut, että ne on niin hyviä. Niin sä teet niin kuin näin hyvien lihojen kanssa töitä, niin miksi se suomalainen liha? Kerro nyt, miksi sitä? No kyllä siinä ehkä on se, totta kai tietty isänmaallisuus, mikä se nyt on, totta kai haluan suomalaista, mutta kyllä meillä niinku tuotantotavat, ravinnon puhtaus, omavaraisuus, kaikki nämä asiat, ne on niin tärkeitä mulle, että mä en omalla toiminnani halua missään nimessä olla sitä niinku ainakaan estämässä. Että, kyllä mä ja uskon, että jokainen siellä ruudunkin takana, kun ostaa kotimaista lihaa, niin varmaan aika hyvillä mielin sitä uskaltaa syödäkin ja tietää ainakin mitä se on. En mä sano, että ulkolaiset on huonompia kuin kotimaiset, mutta näistä mä ainakin olen varma, mitä se on. Niin sen takia tämä on mulle hirveän tärkeä homma on. Ja kun mä oon nähnyt monta vuotta, että kuinka hyvää tavaraa meillä tavallaan kotimaassa kasvatetaan. Mutta se on vaan hirveästi jäänyt vaan tavallaan niin kuin ehkä tulematta esiin sieltä. Meillä on tässä nyt erilaisia leikkipuita edessä näin raffinaversiona. Mikä on se sun suosikki? Jos sä saat nyt, tai heitä muutamakin vähän, Kyllä mä niin kuin tuossa aiemmin puhuttiin, niin se Ripcap on ehkä semmoinen, se on ehkä semmoinen favoritti, ja sitten toisaalta myös siihen liittyen, niin jos mennään niin kuin ulkofile, sisäfile, entrecote linjaan, niin kyllä mä se entrecote miehiä on, että siinä se maku on voimakkaan ja mureus sitä myöten myöskin. Ehkä siinä on kaksi. Sitten mä kyllä tykkään pikanhasta ja petit tenderistäkin aika kovasti, että on erittäin hyviä paloja myöskin. Ja paveettekin voi hyvän näköinen. Se on vähän sanoa, koska kaikki. Niin, se on sitä termistä, että tämä pavette, että ei ole ihan kauhean usein tullut tiskillä vastaan. Niin taitaa olla taas niitä lihanpaloja, jotka painetaan jossain paikoissa sitten sinne jauhelihalaariin. Joo, varmaan menee joo. Mutta nyt sitä mun mielestä ihan kohtuuhyvin on nykyään jo saatavillakin tuolla. Että erittäin hyvä. Jos tulee vastaan, niin kokeilkaa. Että jos ihmiset haluaisivat jostain löytää tätä sun saa teurastamaan tai teurastamaan, mikä mä en ole puhunut, niin leikkaamaan. Leikkaamaan, joo. Niin, mutta oikeasti että vielä me teurastamme kuitenkaan ihan suoraan siellä. Ei nämä elävinä ei tule sulle. Ei tule, joo, kyllä ne on. Mistä sitten ne voi sitten saada? No, näitähän saa valikoidusta kaupoista, ketkä tämmöistä juttua haluaa myydä, niin kyllähän mulla niitä jokunen kauppa ympäri Suomea löytyy, kenen kanssa tehdään yhteistyötä. Ja joskus ravintolatkin ottavat myöskin kyselemällä, niin tokihan sitä sitten aina... Kyllä mä oon toki välillä oikein isoja kaupunkia pitkiä ja ympäri kyliä. Kyllä, että parempaa lihaa. Vantaalta löytyy tällä hetkellä löytyy, ainakin taitaa olla Koivukylän Sittarissa on ja Tammistossa ja Lielahessa taitaa olla vielä kans Tampereen suunnan Pirkanmaalla ja Laukasta löytyy, Supparista, siellä on aina semmoinen hyvä tasainen valikoima meille hyllyssä. Että. No niin. Eipä siinä. Tuleeko vielä jotain mieleen, mitä haluat niin kuin Beefreakin seuraajille kertoa? No en mä muuta kuin nupit kakko. Niin. Ottakaa itse asiassa Kiviekaputserin kanavat myös seurantaa, eli Instasta ja Pasista löytyy myös tilit ja pääset sitä kautta näkee vähän ennenkin toimintaa ja voi sinne kyljessä nyt sitten se Metsinkin-kanavan ottaa, jos ei se vielä siellä ole jo. Mutta me jatketaan seuraavan jakson aiheeksi, eli niin kuin tuossa on aikaisemmissa jaksoissa, että saatte katsoa, niin vähän erilaisista kulmista tälle Renen luona käsitelty asioita, eli me ollaan tuossa nyt maisteltu suomalaista briskettiä, tertoiltu veitsiä, leikattu vähän erilaisia ruhonosia, sitten vähän juteltu tästä sun liiketoimintahommasta ja sitten nyt on vielä dry-agesta sitten vähän vielä jälkeen. Sulla on nimittäin yksi Suomen ainoita Dry Age-huoneita ja on alan kovimpia kurja, mitä mä huhuja olen kuullut näin Suomessa, niin tehdään siitä vielä oma sektio, mutta pysykää kanavalla ja tsekkaa ne aikaisemmat jaksot myöskin. Moro!